Moikka! Minä olen Marika ja mulla on aivan mahtavia uutisia. Joulu lähestyy ja nyt on täydellinen hetki tehdä yhdessä hyvää. Olen mukana kaupallisessa yhteistyössä Tulenta-yrityksen kanssa tukemassa Hope-yhdistystä, joka tukee vähävaraisia lapsiperheitä. Tiesitkö, että Suomessa on yli 100 000 vähävaraista lapsiperhettä? Joten tämän marraskuun aikana jokaisesta tulenta.fi-sivujen kautta myydystä Patu-kirjasta lahjoitetaan 5 euroa Hope-yhdistykselle. Patu on esikoiskirjailija Pauli Naukkarisen lämminhenkinen tarina 4-vuotiaasta pojasta. Ja aivan ihana joululahja, jolla samalla pistät hyvää kiertämään. Kampanjan voimassa tämän marraskuun ajan. Käy kurkkaamassa tulenta.fi nettisivut ja tule mukaan levittämään yhdessä joulumieltä. Yhdessä voimme tehdä hyvää ja tuoda iloa myös muille.